Onko sinulla ongelma tukkiutuneen viemärin tai vessanpöntön kanssa? Onko sinulla hidas lavuaari tai suihku, josta on tulossa ongelma sinulle ja perheellesi? Tukkiutuneet vessanpöntöt ja viemärit eivät korjaannu itsestään ja niitä ei voi vain jättää huomiotta. Tällaiset ongelmat tarvitsevat välitöntä huomiota. Tilanne ei ole ainoastaan sotkuinen, sillä tukkiutuneet viemärit ja vessanpöntöt ovat myös terveysriski. Jos sinulla on hidas tai tukkeutunut viemäri tai vessanpönttö ja tarvitset paikallista putkimiestä nopeasti, me voimme auttaa sinua löytämään edullisen ratkaisun ongelmiisi. Meillä on asiankuuluvat vakuutukset ja lisenssit ja olemme auttaneet useita kotitalouksia tukkeutuneiden viemäreiden ja vessojen kanssa. Soita jo tänään!